Rauha teille. Nyt minä luen erään Raamatun sanan, joka tuli minun mieleeni eilisenä päivänä. Se on hyvin mielenkiintoinen sana, minkä Jeesus on itse kerran puhunut eräässä hetkessä. Se löytyy Luukkaan evankeliumin luvusta 10 ja alkaa tällä tavalla, jakeessa 25. Ja katso, eräs lain oppinut nousi ja kysyi kiusaten häntä: opettaja, mitä minun pitää tekemään, että minä iankaikkisen elämän perisin? Niin hän sanoi hänelle: mitä laissa on kirjoitettuna, kuinkas luet? Hän vastasi ja sanoi: rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta voimastasi ja kaikesta mielestäsi ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Hän sanoi hänelle: oikein vastasit, tee se, niin saat elää. Mutta hän tahtoi näyttää olevansa vanhurskas ja sanoi Jeesukselle: kuka sitten on minun lähimmäiseni? Jeesus vastasi ja sanoi: eräs mies vaelsi Jerusalemista alas Jerikoon ja joutui ryövärien käsiin, jotka riisuivat hänet alasti, löivät haavoille ja menivät pois, jättäen hänet puolikuolleiksi. Niin vaelsi sattumalta eräs pappi sitä tietä ja näki hänet ja meni ohitse. Samoin leeviläinenkin, kun tuli sille paikalle ja näki hänet, meni hän ohitse. Mutta kun eräs samarialainen, joka matkusti sitä tietä, tuli hänen kohdalleen ja näki hänet, hän armahti häntä. Ja hän meni hänen luokseen, sitoi hänen haavansa ja vuodatti niihin öljyä ja viiniä, pani hänet juhtansa selkään ja vei hänet majataloon ja hoiti häntä. Seuraavana aamuna hän otti esiin 2 denaaria ja antoi majatalon isännälle ja sanoi: hoida häntä, ja mitä sinulta lisää kuluu, sen minä palatessani sinulle maksan. Kuka näistä 3 sinun mielestäsi osoitti olevansa sen lähimmäinen, joka oli joutunut ryövärien käsiin? Hän sanoi: se, joka osoitti hänelle laupeutta. Niin Jeesus sanoi hänelle: mene ja tee sinä samoin. Tämän kertomuksen varmaan jokainen ihminen tässä maassa on joskus kuullut tavalla taikka toisella, tai ainakin siitä mainittavan. Oli sellainen tilanne, että Jeesus oli pitämässä siellä kokousta eräällä paikkakunnalla. Ja kun hän on siinä puheensa lopettanut, taikka siinä on sellainen pieni paussi, niin kuulijoiden joukosta tulee eräs henkilö Jeesuksen luokse. Näytti olevan aika rohkea mies, että noin vaan yleisön läsnä ollessa tulee Jeesuksen tykö. Ja hänellä on eräs kysymys. Ja se oli tällainen kysymys, että mitä minun pitää tekemään, että minä iankaikkisen elämän perisin? Kysymyshän oli ihan oikea, eikö totta? Eihän tämän oikeampaa kysymystä voi enää syntisellä olla maailmassa kuin kysyä Herralta: mitä minun pitää tekemään, että minä iankaikkisen elämän perisin? Kysymys oli oikea, siinä ei ollut vikaa. Mutta kysyjän vaikuttimissa, miksi hän kysyi tätä, oli vikaa. Sillä Raamattu sanoo, hän kysyi kiusaten häntä. Kysyi kiusaten häntä. Ajattele, miten ihminen voi merkillisellä asialla tulla kiusaamaan Jeesusta. Kuin kysymyksellä, mitä minun pitää tehdä, että minä iankaikkisen elämän perisin. Jos tämä mies olisi ollut joku puliukko tai puistokemisti ja tokkurassa tullut, niin kuin niillä monilla aivot on tokkurassa, että ei ne selviä edes kuolemassa eikä helvetissä, eikä ne selviä enää koskaan, ne on jo niin tokkuraa menneet. Jos tällainen olisi tullut kysymään, niin se nyt jotenkin käsittäisi, joka ei enää jaksa ajatella selvästi asioita. Mutta tämä oli lain oppinut, kirjan oppinut, sivistynyt, lukenut, arvovaltainen henkilö. Että tämä alentuu niin alhaiselle tasolle, että tulee kansajoukon edessä
tällaisella iankaikkisuuselämän kysymyksellä vain kiusatakseen Jeesusta. Mitä Jeesus tähän mahtaa vastata? Kyllä minä en uskaltaisi kiusaten mennä Herran luokse kysymään jotakin asiaa. Kyllä minä sen haluan varoa elämäni viimeiseen iltahetkiin asti, sillä minusta se on aika kohtalokasta ja vaarallista. Jeesus sanoi hänelle, että no, mitäs laissa on kirjoitettuna? Kuinka sinä luet? Niin tämä mies vielä tunsi Raamattuakin, käskyt, vanhaa testamenttia, ja hän luki sieltä heti suoralta kädeltä. Rakasta Herraa sinun Jumalaasi yli kaiken, kaikesta sielustasi, voimastasi ja mielestäsi ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Jeesus sanoi, oikein sanoit. Tee se, niin saat elää. Mutta tämä mies ei vieläkään lopettanut tätä asiaa. Vaan Raamattu sanoi, että hän tahtoi näyttää olevansa vanhurskas. Tahtoi näyttää olevansa vanhurskas. Voi miten monen ihmisen perussynti on se, tahtoo näyttää olevansa vanhurskas. Tämän päivän lehdessä oli yleisosastossa sellainen kirjoitus, ja se on varmaan tässä huoneessa tuossa lausuttu minulta jollekin henkilölle, että nyt se klikkaa jostakin. Ja tuo kirjoittaja siinä lehdessä mainitsi tämän asian muutaman kerran ja toi esille, että kun henkilö ei kaatunut, niin saarnaaja sanoo, että nyt se klikkaa jostakin. Minä olen sanonut tuossa sen, eikä ainoastaan tuossa, vaan monessa muussakin paikassa minä olen sanonut, että nyt se klikkaa jostakin. Tämä henkilö olisi tainnut kysyä multa ensiksi tätä asiaa. En suinkaan minä yrittänyt sitä ihmistä, joka tässä oli, tai jossakin muualla, että se kaatuisi, niin kuin hän tuossa kirjoituksessa toi esiin, kun minä sanoin, että se klikkaa jostakin. Minä rukoilin, en minä kaatumista siinä muistanut edes varmaan ajatellakaan siinä hetkessä, vaan että hän saisi avun. Mutta kun minä huomasin ja näin, että mitään jumalallista ei tapahdu täällä sisällä, minä lopetin ja laskin käteni alas ja kysyin, oletko sinä pelastettu? Se on uudesti syntynyt. Niin sitä ihminen hämmästyy, mitä se on? Ja menin vähän niin kuin ulalle. Niin silloin minä huomasin, että se klikkaa jostakin. Se klikkaa monen ihmisen elämästä. Se, että ei ole uudesti syntynyt, ei ole kokenut pelastusta, ei ole kokenut anteeksi antamusta. Tai sitten toinen asia, että se klikkaa, että ihminen ei sisäisesti ole tullut Jumalan edessä syntiseksi. Että se oli se sisäinen hätä täällä, joka pakottaa minua etsimään apua ja armoa Jumalalta. Ja jos ihmisellä ei ole tätä sisäistä tarvetta kohdata Jeesus Kristus syntien anteeksi saajana ja pelastajana, vaikka minä, Alpo ja kaikki muut veljet rukoilisimme koko illan, niin se aina vaan klikkaa, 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 klikkaa. Ei Jumalan hengen värähdystä, eikö ihminen sielussaan. Ellei siellä olisi sisäinen tarve ja tunto, että minä olen syntinen, joka tarvitsen kohdata Jeesuksen Kristuksen. Ja se ei auta, niin kuin tämä lainoppinut, joka tunsi Raamattua paremmin kuin minä, niin tunsi vanhan testamentin. Minä takaan, että hän tunsi paremmin vanhan testamentin kuin minä tunnen. Mutta siitä huolimatta, hän ei tuntenut Jeesusta pelastajana. Ja siitä huolimatta, vaikka hän ei tuntenut Jeesusta pelastajana, niin hän tahtoi näyttää olevansa vanhurskas. Ja se on kohtalokas virhe ihmisen elämässä, että tahtoo näyttää olevansa vanhurskas.
Ja me saamme kristittyinäkin varoa sitä, ettemme me vaan näytä olevamme ihmisten silmissä liian vanhurskaita ja liian pyhiä, kun me nyt ei kuitenkaan niin erikoisen pyhiä olla. Pelastettuja kyllä Jumalan armosta, se on niin varma kuin tuo aurinko tuolla. Ja varmempi vielä, tuokin tipahtaa tuolta kerran, että kun tsuh vaan, niin se meni ja kerran vaan suhahti. Häntä vaan jää ja sekin katos. Mutta pelastus on vielä varmempi. Mutta siitä huolimatta, mehän elämme täällä vielä lihassa. Tässä lihan ruumiissa. Ja se voi olla niin, että ei meidän tämä elämisemme aina ole niin perfect kuin se pitäisi olla. Että on parempi, että ei nyt niin kovin vanhuskaana esiinny, kun Raamattu sanoi, että miksi tuhoaisit itsesi. Siinäkin ajatellaan, että jos esiintyy oikein vanhuskaana, niin tuhoaa itsensä. Että se on parempi olla vaan ihan tuommoinen tavallinen vaan. Matti ja Maija ja Liisa ja Kalle ja Ville, mutta armahdettu syntinen, eikö totta? Te yritä nyt niin erikoisen pyhälle näyttää ja suukin, ettei uskalla kunnolla nauraakaan, kun mä oon niin pyhä tässä jo. Semmoisia mun tekisi mieli lyödä luudalla. Kun yksi akka tuolla Varkaudessa, se mies tuli uskoon ja mä menin sitten käymään siellä. Sitten totta kai vastakääntynyt, että pitää mennä tervehtimään. Se oli minun tapani silloin, kun oli seurakuntatyössä. Enhän minä voin ymmärtää, että sillä niin äkäinen akka oli siellä kotona. Ja kun minä menin sinne ja se emäntä tuli ovesta ulos ja mä kerin nyt tupahankaan mennä ja se näki, kuka sieltä tulee, niin kuin se hairas luudan siitä rappusten päästä. Ja se tuli luuta pystyssä päin minua ja silloin mä lähdin lipettiin. Mä nyt viittinyt antaa savolaisen muijan ittiäni niin ruveta luudalla hakkaamaan. Mä mikä koni joo. Ja minä juoksin 5-60 metriä ja se juoksi puolet matkasta ja sitten lopetti siihen. Ja naapurin rouva tuli rappusille siellä. Sitä voi jo sanoa paremmin kuin rouvaksi, kun se käyttäytyy vähän toisella tavalla. Se nauroi siellä ja vähän nyökytti mulle, että kyllä hän ymmärtää nämä hommat täällä. No joo. Mutta se oli niin vanhurskas kans tämä luutamummo, että se sen tähden se nosti sen luudan, kun se oli tahtoo näyttää olevan vanhurskas, että ei meillä mitään pelastusta tarvita. Meillä on asiat selvät jo! Mutta ei ne ollut selvät. Ei sitä tarvi luutaa silloin, vaikka näin onkin. Mutta mullakin olisi kiusaus, ei lyödä luudalla, mutta vähän lakasta luudalla, kun on oikein semmoisia itse hyviä ihmisiä. Tämäkin tahtoi näyttää olevansa vanhuskas, eikä kuitenkaan ollut. Niin tekee Jeesukselle toisen tällaisen kysymyksen ja kysyy, no, kuka sitten on minun lähimmäiseni? Olisahan nyt lainoppineen pitänyt se tietää, kuka hänen lähimmäisensä on. Olisahan sen nyt pitänyt tietää, joka tahto näyttää olevansa vanhurskas, tietää, kuka hänen lähimmäisensä on, eikö? Semmoinen, joka tunsi käskyt ja lain, olisahan sen nyt pitänyt tietää. Ja joka toisellekin opetti vielä. Olisahan sen nyt pitänyt tietää, kuka hänen lähimmäisensä on. Mutta kun sisäinen elämä ei ollut oikeassa suhteessa Jumalaan, ja mielen laatu ei ollut oikeassa suhteessa Jumalaan, puhumattakaan, että se olisi ollut oikeassa suhteessa ihmisiin, niin hän kysyi, kuka sitten on minun lähimmäiseni? Jeesus ei loukkaantunut hänen kysymyksistään, vaan selostaa hänelle. Kertoo erään tapahtuman. Valaistakseen sillä tämän miehen silmät ja sitten niiden ihmisten, jotka olivat siinä ympärillä ja kuuntelivat tätä keskustelua. Jeesus kertoo, että eräs mies matkusti Jerusalemista alas Jerikoon. Te, jotka olette käyneet siellä ja tuon matkan tehneet, te tiedätte, että kun Jerusalemista lähdetään, niin silloin lähdetään aina alas. Mentiin mihin suuntaan tahansa, niin aina lähdetään alas. Ja kun Jerikoon lähdetään, niin silloin koko matka mennään vaan alaspäin. Jerikohan on noin 30 kilometrin päässä Jerusalemista siellä alhaalla Jordanjoen alasuistossa. Niin Jeesus sanoi, että eräs mies matkusti Jerusalemista alas Jerikoon. Jerikohan yleensä on sellainen synnin
ja pahuuden esikuva Raamatussakin, joka kerran piti hävittää perijuurin pois, kun Kaanaa vallotettiin. Mutta sitten Jeesus jatkaa. Mutta siellä matkalla tämä mies joutui rosvojen käsiin. Nämä riisuivat hänet alasti, hakkasivat hänet puolikuoliaaksi ja jättivät hänet tien varteen ja menivät. Se oli järkyttävä kokemus tälle miehelle. Yksikseen vaeltaa siellä vuoristotietä ja joutuu rosvojen käsiin. Sitten riisutaan, rosvotaan ja hakataan puolikuoliaaksi ja jätetään tien varteen kuumana helteisenä päivänä haavoittuneena. Tässä on kuva siitä, kun ihminen lähtee alas kohti Jerikoa, niin tällä alaspäin johtavalla tiellä ihminen tulee kohtaamaan monta rosvoa Jerikon tiellä, jotka riisuvat ihmisen, sisäisen ihmisen alasti, kaiken jumalallisen pois. Puhtauden, hyvän oman tunnon, Jumalan rauhan, ilon, elämän tasapainon ja onnen ja kaiken sen, mikä on arvokasta, nämä erämaa rosvot haluaa riisua ihmislapselta. Ja se on merkillistä, että nämä erämaa rosvot, ne on liikkeellä kaikkialla. Niitä on tässäkin kaupungissa, niitä on kaikkialla. Tosiasiassa tämä rosvo itse, se on pääsielun vihollinen, joka haluaa repiä ihmislapsen sielun kappaleiksi tässä elämässä. Haluaapa jopa tuhota ihmisen ruumiinkin jo ennen aikaansa. Mutta erikoisesti sielun vihollinen vainoaa ihmisen sisäistä maailmaa, saadakseen sen hävitettyä ja tuhottua. Ja sen elämän, minkä Jumala haluaisi antaa ihmiselle, niin sielun vihollinen haluaa sen tappaa mihin hintaan tahansa. Ja kun saatana on säälimätön ja armoton. Minä muistan yhden kertomuksen, jonka Eino Ahonen kertoi heidän omasta perhepiiristään. Einohan sai tästä Yleisradiolta semmoiset hienoiset nuhteet sitten, kun hän puhui tämän tapauksen radiossakin. Minäkin sen kuulin. Nämä pojat oli silloin, niitähän Einolla, mitä, 6-7 poikaa? Kuusko niitä? Ne oli vielä silloin pieniä. Kävivät koulua ja tämä yksi näistä pikkupojista, olikohan se nyt ensimmäistä vuotta koulussa vai toista, enpä tiedä, mutta ihan siellä ala-asteella. Oli ollut päivän koulussa, tuli ilta ja perhe meni nukkumaan ja pojat omassa huoneessaan, niin yöllä puolen yön aikaan Einon ja hänen vaimonsa makuuhuoneen ovelle kolkutetaan. Eino käski astua sisälle ja sieltä tulee tämä pikkupoika sisälle ja sanoi isälleen näin: isä, minun on niin vaikea olla ja kyyneleet alkaa virrata tuon pikkupojan poskipäin. Isä, minä en saa nukuttua. Eino pyytää poikaa tulemaan lähemmäksi ja kysyy, no mikä sinun on, miksi sinä et saa nukuttua, miksi sinun on niin paha ollut? Niin tuo pieni poika sanoi, että kuule isä, minun on nyt niin vaikea uskoa Jumalaan, kun opettaja sanoi koulussa tänään, että ei Jumalaa ole olemassakaan. Että se on vain taruhenkilö vain, että ei semmoista Jeesusta ole koskaan maan päällä ollutkaan. Ja siinä tämän pienen pojan sisäinen maailma joutui valtavaan ristiaallokkoon, että eikö tosiaan olekaan Jumalaa eikä Jeesusta olemassakaan, kun opettaja tällä tavalla vakuuttaa meille kirja kädessä. Ja tätä tämä pikkupoika oli iltayön miettinyt, eikä saanut unta, ennen kuin sitten yöllä tuli isänsä huoneeseen kertomaan surunsa. Eino kertoi muutamilla sanoilla ja lauseilla pojille ja pojalle ja näytti toteen, että kyllä Jumala on ja Jeesus on. Ja sitten rukoili tämän pikkupojan puolesta. Ja silloin laskeutui
taivaallinen rauha tämän pikkupojan sydämeen. Ja niin hän meni huoneeseensa ja alkoi levossa ja rauhassa nukkua. Ajattele, vaikka tämä oli näin pieni poika, niin hän joutui jo koulutiellä, seinien sisäpuolella, erämaan rosvojen käsiin, jotka olisivat riistäneet hänen sielunsa, hänen uskonsa Jumalaan, luottamuksensa elävään Jumalaan. Näitä rosvon apulaisia tavataan kaikkialla maailmassa. Ei ne välitä siitä, mikä seuraus siitä on, että ihminen luopuu Jumalasta. Se on heille yhdentekevä, kun saa vaan riistettyä ihmiseltä elävän uskon. Kyllä ne sallii, että ihminen uskonnollinen on. Sitä saa olla. Kiireistä kantapäähän saa olla niin uskollinen, että saa oikein vetää kaikenlaiset nutut ja kamppeet päällekin ja esiintyä uskonnollisena. Ja sen saa uskonnollisuuden, sen saa vetää eduskuntataloon, valtiopäivän avajaisiin, sen lopettajaisiin, itsenäisyysjuhliin, mihin vaan juhliin siellä ja täällä, mitä maailmassa pidetään. Kyllä uskonnollisuuden saa. Ei sitä vastaan kukaan taistele. Mutta elävä usko Jeesukseen Kristukseen, joka muuttaa ihmisen elämän tasapainoiseksi, sopusointoiseksi, Jumalaa ja ihmisiä lähimmäistään rakastavaksi ja kieltäytyy maailman jumalattomasta elämästä. Tämä pitäisi riistää pois. Tämä pitäisi tappaa. Tätä ei saisi olla. Uskoa elävään Jumalaan, joka toimii, joka auttaa ja joka muuttaa ihmislapsen elämän. Tämä mies joutui näiden rosvojen käsiin. En tiedä, oliko niitä ollut siellä yksi vai useampia, tuossa ei mainita. Mutta puoli kuolleena tämä mies lojui siellä tien varressa. Kuinkahan monta ihmislasta meidän maassamme tänä päivänä lojuu puoli kuolleena? Jotka vihollinen on pettänyt. Ajattelepas niistä 30 000 ja 32 000 avioliitosta, jotka vuosittain meillä solmitaan. Niistä kun 10 000 ja vähän yli purkaantuu vuodessa. Ajattelepas sitä tuskien summaa ja kyynelten määrää, mitä se aiheuttaa näissä kodeissa. Ja sinne nämä aviopuolisot jäävät sielurikki revittynä, haavoitettuna, katkerina, onnettomina tiepuoleen. Sinne jää ne 11 000–14 000 orpoa vuosittain. Sinne jäävät haavoittuneina, rikki revittyinä, usein koulussa pilkattuina. Ja sormella osoitettuna, että ahaa, sun äitissä lähtikin toisen miehen kanssa. Joko sulla on uusi äiti? Sun isässähän lähti meidän naapurin rouvan kanssa. Onko sun äidilläsi jo uusi mies? Onko sulla uusi isä jo kotona? Ja pieni lapsi kalpenee. Uusi isä kotona. Ja silloin tulee viha. Katkeruus, kiukku. Tuo pieni poika haluaa syöstä tuon kysyjän kurkkuin kiinni. Etkö sinä tunne, mikä helvetti meillä on jo ennestään kotona? Sinäkö teet vielä lisää helvettiä minun elämääni? Ja silloin nämä pienet karkaisevat itsensä päivä päivältä ja ne oppivat taistelemaan oikeuksiensa puolesta. Mutta katkeruus vie niiltä elämän uskon. Elämän ilon, rauhan, levon, turvallisuuden tunteen ja tulee vaan suuri joukko lisää haavoittuneita tiepuoleen, erämaan tiepuoleen. Ja siellä on nuoria, siellä on vanhoja, siellä on keski-ikäisiä. Ja ne on täysin avuttomia, täysin vihollisen armoilla, täysin avuttomia. Sillä ei ihmislapsi omin voimi voi mitään saatanaa vastaan. Ei mitään. Saatana on väkevämpi kuin koko maailman ihmiset yhteensä. Jumalattomat ihmiset.
niin vihollinen on voimakkaampi. Ei ihminen voi omilla voimillansa viholliselle mitään. Muuta kuin vaipua sen kynsiin ja sen uhriksi. Jeesus jatkaa tätä kertomusta. Ennen sitä mainitsen yhden tapauksen, joka tulee tässä mieleen. Ei Suomessa, jo kauan sitten tämä tapahtui eräässä toisessa maassa. Siellä oli pieni poika, jonka nimi oli Ukolin, hyvin pikkuinen poika. Hän oli kyttyräselkäinen ja sitten sen lisäksi vielä sairastui. Tämän poika ei ollut koskaan nähnyt isäänsä ja hänen äitinsä oli alkoholisti, hylkiö, joka ei välittänyt lapsista mitään. Tällä pikkupojalla oli sisar, oikein viehättävä pieni sisar, kaunis sisar, jonka nimi oli Solonge. Tämä sisar rakasti tätä kyttyräselkäistä pikkuveljäänsä, joka oli sairas kaiken lisäksi vielä. Ja olisi halunnut auttaa ja ostaa lääkkeitä, mutta ei ollut rahaa, kun ei ollut kotiakaan. Tämä sisar ei löytänyt muuta mahdollisuutta, kun hän alkoi myydä itseänsä kadulla, että sai rahaa, että voi ostaa tälle kyttyräselkäiselle pojalle lääkkeitä veljelleen. Ihmiset nauroivat, ivasivat ja pilkkasivat näitä. Eräänä päivänä elämä kävi tälle sairaalle pojalle ja tälle sisarelle niin sietämättömäksi ihmisten pilkan tähden, että tämä sairas kyttyräselkäinen poika meni ja hukuttautui. Ja hänen sisarensa ampui kuulan kalloonsa. Siellä pienessä kyläkirkossa pidettiin hautajaiset. Kirkko oli ääriään myöten täynnä ihmisiä, tulivat sinne. Pappi, kun tuli puhujan paikalle ja hän katsoi sitä täynnä olevaa kyläkirkkoa, hän sanoi ensimmäisenä, kristityt! Ja hän sanoi sen niin väkevästi, että tuossa tapauksesta kerrotaan, että kävi kuin piiskan sivallus läpi koko kirkon. Ja hän sanoi toisen kerran, kristityt! Ja sitten hän jatkoi. Kun minä seison kerran tuomiopäivänä minun herrani edessä, ja minun herrani kysyy minulta, missä ovat lampaasi? Minä en vastaa mitään. Kun minun herrani kysyy minulta toisen kerran, missä ovat sinun lampaasi? Minä en vastaa mitään. Kun minun herrani kysyy minulta kolmannen kerran, missä ovat sinun lampaasi? Silloin minä painan pääni häpeästä alas ja vastaan, Herra. Minulla ei ollut lampaita, vaan lauma susia. Ei suinkaan vain täällä istu tänä iltana ketään, joka kuuluu laumaan susia, mutta ei ole Jumalan lammas eikä karitsa. Maailma on tällainen. Se pystyy lyömään ja haavoittamaan, repimään ja särkemään ja rikkomaan. Siihen jokainen on mestari. Ja sitten näitä haavoittuneita, rikkoutuneita, särkyneitä ihmislapsia valmiit lyömään ja kivittämään ja hakkaamaan ja sormella osoittamaan. Tässä me näemme, kun tämä kertomus jatkuu. Siitä menee eräs mies ohitse. Jeesus kertoo, että siitä meni eräs pappi ja sanoi sattumalta ohitse ja näki hänet. Tuo sana näki mainitaan 3 kertaa muuten tässä.
sattumalta ohitse. On ihmisiä, joita ohjaa ja kuljettaa sattuma. Meni sattumalta ohitse. Sattumalta. Näki hänet ja meni ohitse. Eikö se ole kumma? Hän oli juutalaisuuden uskonnon edustaja, juutalainen pappi, juutalaisesta oikeaoppisesta uskontokunnasta. Maailman oikeaoppisen uskontokunta, mitä siihen aikaan maapallon päällä piti olemaan. Tämä juutalainen pappi edusti sitä. Ja hän näkee sillä tievarrissa tämän haavoittuneen miehen. Mutta Raamattussa Jeesus sanoi, että hän meni ohitse. Eikö juuri hänen olisi pitänyt pysähtyä tämän haavoittuneen luokse? Eikö tämä juutalaisen papin olisi pitänyt juuri auttaa tätä, koska tämä haavoittunutkin kuuluu juutalaiseen sukuun ja kansaan, sukukuntaan? Mutta ei hän meni ohitse. Sitten kertoo Raamattu, Jeesus kertoo. Sitten tuli leeviläinen, näki hänet ja meni ohitse. Leeviläiset oli niitä, jotka palvelivat siellä Jerusalemin temppelissä. Tekivät kaikenlaisia palvelustehtäviä siellä, mikä kuuluu juutalaiseen uskontoon ja heidän Jumalan palvelukseensa ja sen harjoittamiseen. Mutta Jeesus sanoi, hän näki ja meni ohitse. Näki ja meni ohitse. Näki ja meni ohitse. Se on järkyttävää tässä maailmassa nähdä ihmisten sisäinen hätä. Nähdä ihmisten kadotettu tila. Nähdä heidän onneton sisäinen elämänsä. Ja monet vielä ruumiillisesti sairaita. Ja mennä välinpitämättömänä ohitse. Sitten Jeesus jatkaa. Sitten tuli eräs samarialainen ja taas sanoi kolmannen kerran. Ja tämä samarialainen näki hänet. Niin kuin nämä kaksi edeltä mennyttä olivat nähneet hänet, tämä samarialainenkin näki hänet. Ja tämä samarialainen ei edustanut juutalaista uskontoa, ei juutalaista korkeaoppineisuutta, eikä juutalaista kirkollisuutta, eikä edustanut juutalaista temppelipalvelusta, vaan samarialaisia pidettiin halveksettuina ja pilkattuina, vähän toisarvoisina ja toisen luokan kansalaisina. Mutta tämä samarialainen, hän näki, mutta hänpä se ei mennytkään ohitse. Hän pysäytti juhtansa, tuli alas juhtansa selästä ja meni sinne tiepuoleen tämän haavoittuneen luokan. Näin inhimillisesti ajatellen asiahan ei olisi hänelle kuulunut ollenkaan. Sehän olisi kuulunut niille edellä kulkijoille, niille papille ja leeviläisille. Niillehän se olisi kuulunut oikein järjellisesti tämä auttaminen. Eikä samarialaiselle, joka ei kuulunut juutalaisuuteen ollenkaan. Mutta Jumalan täytyi ottaa samarialainen, kun ei oikea oppinen juutalainen auttanut lähimmäistään. Niin Jumala otti samarialaisen sieltä. Ja tämä samarialainen, josta sanotaan semmoista nimiä käytetään, on saanut lisänimen Laupias samarialainen. Hän tulee tämän haavoittuneen luokse. Katso ensin, minkälainen tilanne on. Hän näkee selkä on verillä. Kasvotkin ovat verillä. Hän sanoo, että kuule, varto vähäsen. Varto pikkusen. Menee takaisin tielle, kaivaa siellä juhtansa selässä laukuistaan esille, mitä hänellä siellä oli. Löytää sieltä vähän puhdasta vaatetta. Ottaa, hänellä oli viinipullo siellä, oli öljypullo. Ja sitten tulee takaisin sinne tienvartiin. Ja sanoo, että kuulehan, koskeeko sinun kovasti? Tuo haavoittunut, joka oli siellä virunut jo pitkän aikaa pahtavassa helteessä, verta vuotavana, sanoi, että kyllä minuun koskee. Samarialainen sanoi, että saanko minä kuule auttaa sinua nyt. Hän katsoo tietysti vähän ihmeissään, että
mitenkä sinä nyt juuri sinä minua autat? Tässä äsken seisoi joku aika sitten leeviläinen ja katseli minua ja meni ohitse. Ja jo vähän sitä ennen tässä aamupäivällä tässä yksi pappi katseli minua tänne ja meni ohitse. Minä huomaan, että sinä olet samarialainen. Miten sinä olet minusta kiinnostunut? No älä nyt sitä, saanko minä sinua auttaa? Olet toki hyvä, mutta sinähän näet, minkälainen kurja minun tilani tässä on. Ja niin hän ottaa esille viinipullonsa. Ja sitten sitä puhtainta vaatetta, mitä hänen laukussaan oli. Kaataa sitä viiniä sinne verta vuotaviin haavoihin. Se oli veri jo osittain toisin paikoin hyytynytkin. Kärpäsiä oli juossut siinä edestakaisin. Ja sitten puhdistaa nämä haavat tällä viinillä. Minä ymmärrän, että kun avonaiseen haavaan kaadetaan viiniä, niin varmasti sen täytyi kirvellä. Sinähän itse tiedät, kun sulla on pienikin haava ja siihen kaadetaan puhdistavaa ainetta, miten se kirvelee. Se tietysti kirveli ensiksi, kun tämä mies kaatoi tätä viiniä. Mutta tämä mies näki olevan lääketieteestä selvillä enempi kuin minä. Hän tiesi, että nämä haavat täytyy ensin pestä. Että jollei niitä pestä, jos ne nyt vaan tähän laastaroidaan kiinni kaiken lian ja kärpäsonnan kanssa ja vaan pannaan tuosta ympäri noin ja trasu päälle, niin tiesi mikä siitä on seurauksena. Että nehän rupeaa märkimään ja turpoamaan ja bakteerit menee ja voi olla, että kuolee koko mies. Niin hän pesi nämä haavat viinillä. Ei hakenut ojapielestä vettä eikä muustakaan savimontusta, mutta puhtaalla viinillä, joka oli ainakin 4 kuukautta käynyt suuressa tynnyrissä. Että se oli varmasti bakteerivapaata. Kuulehan ystäväni, sä uskopas nyt minua. Jumala ei ala paikkaamaan sinun vanhaa elämääsi. Eikä ala paikkaamaan sinun syntielämääsi. Vaan ensiksi Jeesus Kristus totuuden sanalla paljastaa sinulle, että sinä olet syntinen. Ja juuri tämä totuuden sana, tämä totuuden viini, niin se voi ensiksi kirvellä kummasti tuolla omassa tunnossa, että mitä se mua haukkuu ja moittii. Mutta kuule, kun se täytyy tehdä. Jos Jeesus pelastaisi ihmisen kaikessa syntimoskassaan, tarkoitan, että ihminen saisi sitten semmoiseen tilaan myöskin jäädä, niin minkälainen mätäpaise sellaisesta kristitystä tulisi? Sehän haisi, kun Amerikassa näätä työllä, kun niitä ajaa autojen alle, niin autokin haisee vielä 10 kilometriä sen jälkeen, kun näätän on ohittanut. Niistä tulisi sellaisia kristittyjä, jos ei tapahtuisi puhdistusta. Olisi vaan uskonnollinen verho vaan päällä, vaan että nyt minä olen kristitty tässä ja haisis tentulle ja haisis rankille ja haisis viinalle ja haisis purukummi, mitä se on se, jota ruotsalaiset pureskelee tuolla niin, ja sitten aina syy. Ja haisis tupakalle ja kessulle ja muulle. Ja vielä kirjata prätkäisikin joskus sopivan tulleen, niin kuin se niin helposti suomalaiselta tulee. Ja sitten sanoisi olevansa kristitty. Niin sehän, ui minkälaisia haisunäätiä niitä menisi kaikkialla tuolla. Syntisethän alkaa pelkäämään, että tuokin sanoi olevansa kristitty ja haisi rankille. Täytyy ensiksi tämä totuuden viini. Sen täytyy koskettaa ihmisen sielua ja omaa tuntua. Sen täytyy koskettaa, että ihminen herää havahtumaan. Minusta täytyy tapahtua muutos. Että minusta tulee todella kristitty ja pelastettu ihminen. Ja sitten kun tämä laupias samarialainen oli saanut nämä haavat puhtaaksi. Kaato vähän runsaanlaisesti sitä viiniä, sitten se oikein virtasi siellä noita avonaisia haavoja myötä ja kylkiäkin alas sitten siinä. Ja kun hän näkee, että nyt haavat on puhtaat, kaikki reunat on puhtaat, eipäs pannu vieläkään siihen päälle siteitä, vaan sitten ottaa öljypullonsa ja avaa korkin. Ja itse varmistuu vielä, että tämä on varmasti, että tämä on öljypullo, ettei tämä ole joku naftatankki. Varmistuu siitä, että se on todella puhdasta öljyä, viinipu, tuota
viikunapuun öljyä, öljypuun öljyä, mistä kaikesta ne sitä valmisti siellä viinikuurnissa, no niin, öljypuristimilla. Ja sitten vuodattaa sinne öljyä. Nyt ei tehnyt enää kipeätä. Nyt tuli semmoinen suloinen tunne, kun semmoinen suloinen pehmentävä öljy vuotaa pitkin näitä verisiä haavoja. Ja tuo haavoittunut alkaa heti tuntia, voi kun tuntuu mukavalta, ei kiristäkään enää. Voi kaada vielä vähän lisää, tuossakin on semmoinen kipiä paikka, kaada tuohonkin vielä. Ja laupias samarialainen kaataa. Uskoppas minua. Kun synnin haavoittama ihminen tulee Jeesuksen luokse, ja Jeesuksen Kristuksen, Jumalan pojan veri puhdistaa ihmisen sydämen ja oman tunnon puhtaaksi, kuolleista teosta palvelemaa elävää Jumalaa. Ja kun sitten Herra vuodattaa pyhän hengen suloisen öljyn ihmisen sisäiseen maailmaan ja täyttää hänet pyhällä hengellä ja tulella, sinä et voi uskoa, jollet sinä olet kokenut, miten suloinen, miten ihana, miten parantava vaikutus sillä on, kun tämä suloinen öljy tulee ja täyttää ihmisen sisäisen maailman. Vaikka maailma olisi lyönyt sinne minkälaisia arpia ja vaikka siellä olisi ollut minkälaisia haavoja, niin kuin monen omassa tunnossa on, kun elämä on oikein ruhjonut ja murjonut toisten sisäistä maailmaa, mutta kun saa kokea, kun Jeesuksen, Kristuksen lähettämä pyhä henki tulee ja valta ja täyttää ihmisen, niin kerta heitolla haavat alkaa parantumaan. Ja niihin ei tule edes niihin haavoihin rupiakaan. Mä muistan pikkupoikana, kun haavoihin pakkas tulla rupia. Joo, ja äiti sanoi, että kyllä se haava nyt pian siitä paranee, kun siihen tullut rupio päälle. Voi kun se oli ikävä, kun se syytti sitten vielä ja olisi tehnyt mieli kynsiä sitä rupia pois, mutta äiti sanoi, ei sitä saa ottaa pois sitä rupia, että se putoaa sitten itsestään. Se oli siihen aikaan se lääkehoito semmoista, ei ollut laastarilappu. Kuulehan, kun Jeesus parantaa ihmisen sielun, niin Jeesus parantaa ihmisen sielun täydellisesti ja kokonaan. Siihen ei jää edes niitä kovia arpia siihen reunoihin, jotka tekisivät kipiätä, vaan ihminen tuntee, että minä olen parantunut. Minun sieluni on parantunut. Minulla on tasapaino Jumalan edessä ja tasapaino minun elämässäni. Minulle on tapahtunut jotakin ihmeellistä. Oo, minä olen pelastettu, sanoo ihminen. Pyhän hengen öljy. Ja sitten tämä mies puettiin. Hän antoi omista vaatteistaan hänelle uudet vaatteet, rosvot oli vienyt ne entiset. Sai uudet vaatteet, mitä tällä laupialla samarialaisella oli. Ja sen jälkeen tämä laupias samarialainen otti tämän miehen, nosti hänet juhtansa selkään ja sanoi, että istu sinä nyt tässä mukavasti. Ja itse asettui kävelemään rinnalle. Ajattele, miten uhrautuva mies, eikö totta? Itse kävelee helteisenä päivänä kohti Jerikoa. Ja tämä, voi olla, että hän tuli toisipäin, että hän ehkä tuli ylöspäin tämä mies. Ja tämä haavoittunut istuu Juhdan selässä. Ja siellä tulee majatalo vastaan. Siellä kun ajetaan tätä tietä, niin esittelee paikkaa, missä on tämä majatalo ollut, mutta eihän sitä kukaan varmuudella 2000 vuoden kuluttua tiedä, missä se siinä tien varressa on ollut. Mutta siellä oli joka tapauksessa majatalo ollut silloin, ja sinne hän vei hänet. Ja sitten tämä laupias samarialainen antoi ohjeet vielä tälle majatalon isännelle ja sanoi, että hoidan nyt tätä. Itsekin jäi yöksi siihen aamuun asti. Ja valvoi samassa huoneessa hänen kanssaan. Ja aamulla sitten sanoi isännälle, että hoida sinä nyt hyvin tätä. Siihen asti, kun minä palaan. Ja sitten antoi vielä 2 denaaria ja sanoi, että tässä on sinulle hoitokuluja. Ja jos sinulta menee enempi kuin nämä, niin palatessani minä sinulle kaiken maksan. Kun vain hoidat tämän miehen terveeksi, jonka minä löysin tuolta Jerikon tien varrelta. Ja siihen tämä mies jäi sitten parantumaan, kunnes eräänä päivänä lähtee terveenä sitten liikkeelle. Ja minä uskon, että varmasti oli varovainen, että ei kaikkiin paikkoihin ollutkaan enää niin tärkeä työntämään nenäänsä,
kuin siihen asti. Oli vähän varovainen rosvoporukkoihin nähden. Tässä on meillä ihana kuva, jolla Jeesus tarkoittaa omaa itseänsä. Hän on se laupias samarialainen, joka kulkee tänä päivänä vielä pitkin Jerikon tietä. Etsii sieltä ihmislapsia, saadakseen auttaa näitä ihmisiä. Ja se ei ole vain se ainutkertainen apu, kun ihminen tulee ensi kerran Jeesuksen luokse. Vaan hän sanoi majatalon isännelle, hoida häntä, siihen asti kun minä palaan takaisin. Sen jälkeen kun ihminen on pelastunut, Herra hoitaa tätä ihmistä. Siihen päivään asti, kunnes Jeesus eräänä päivänä tulee takaisin ja hakee omansa ylös. Ja jos joku on nähnyt vaivaa siihen Herran tulua odotellessa, nähnyt vaivaa täällä näiden kärsivien syntisten sairaiden ihmisten tähden, niin Herra sanoo, palatessani minä maksan! Palatessani minä maksan! Sinun ei tarvitse tehdä Jeesukselle minkäänlaista ilmaista työtä. Vaikka se joskus täällä tuntuu, että tästä työstä ei nyt mitään palkkaa saa, lähimmäisiänsä auttaa ja auttaa ja auttaa, auttaa ja auttaa. Se voi joskus siltä yhdestä ja toisesta tuntua, että mitä tästä on hyötyä. Mutta Jeesus sanoi, palatessani minä maksan. Palatessani minä maksan. Ja jos sinä olet yhdenkin ainoan sielun voittanut Jeesukselle, Kristukselle tässä elämässä, ja olet auttanut häntä elämän tielle, että ihmisestä on tullut onnellinen, pelastettu, vapaa ihminen, minä vakuutan sinulle, että Jeesuksen tulemuksessa sinulle maksetaan täysi palkka. Ja vaikka ei saisi mitään muuta palkkaa taivaassa, mutta nähdä siellä kerran henkilö, tuon minä voitin Jeesukselle elämäni aikana siellä maan alhoissa erämaa taipaleella. Siellä minä voitin tuon ihmisen Jeesukselle. Ja nähdä hänet kotona valkoisissa vaatteissa. Toisinaan rauhan palmu kädessä, kruunu päässä. Nähdään, että toisinaan lasimeren rannalla soittamassa kannelta, koska siellä aurinko ei enää laske, eikä kuu kumota. Laulamassa ja soittamassa ylistystä siellä Karitsalle, niin ajattele kävellä siinä. Ja nähdä joku onnellinen kanneltaan soittamassa hurmaantuneena Jeesukseen. Kävellä hänen ohitseen ja kuunnella sinä takana ajatella tuon ihmisen. Minä voitin kerran Jeesukselle. Tuo oli kerran rosvottu, ryövätty, maahan painnut, masentunut, sairas ihmislapsi. Tuon minä voitin kerran Jeesukselle. Ja siinä selän takalla kuunnella tämän pelastetun ylistyslaulua Herralle. Katsella valkoisissa vaatteissa olevaa pelastettua ihmistä. Kuule, siinä on palkkaa riittämiin asti. Se riittää se palkka. Vaikka ei mitään muuta palkkaa, se riittää. Mutta onhan Herralla varattuna itse kullekin oma palkkaansa sinä päivänä, kun hän saapuu. Nyt me ylistämme yhdessä Herraa. Te olette istuneet niin kauan, nousemme välillä ylös ja kiitämme hetkisen Herraa. Ja palvomme Jeesusta. Palvomme Jeesusta. Ja kiitämme, että tuo laupias samarialainen tänä iltana tässä urheiluhallissa liikkuu. Ei tuomitsemassa eikä lyömässä, vaan etsimässä, kokoamassa, auttamassa, pelastamassa, parantamassa, puhdistamassa, laajoittamassa uutta elämää avuttomalle ihmislapselle. Kohotetaan kädet ylös ja palvotaan hetkisen Herraa. O Jeesus, palvo vapaasti nyt. Palvo vapaasti. Ajattele, että sinä olit kerran myöskin rosvottu, ryövätty.
paljaaksi haavoitettu ihmislapsi. Ja tuli laupias samarialainen Jeesus Kristus. Oo Jeesus. Otti omakseen tämän haavoitetun ihmisen. Oo puhdisti sydämen ja puhdisti oman tunnon. Sitoi haavat, vuodatti niihin taivaallista öljyä. Antoi sen, mitä tarvittiin tätä elämää varten. Ja lupasi palatessaan maksaa palkan. Oo ihana Jeesus. Herra, me ylistämme sinua tänä iltana, Jeesus. Minä palvon sinua, kuningasten kuningas ja Herrain Herra. Jeesus, sinua ei pidetty minäkään, kun sinä olit täällä. Sinä tulit omiasi tykö, mutta sinun omasi eivät tunteneet sinua, eivätkä ottaneet sinua vastaan. Mutta kiitos Herra, että löytyi kuitenkin niitä ihmisiä, jotka hyväksyivät sinut pelastajana ja vapahtajana. Sinä olit runneltu, sinä olit pilkattu, Jeesus, sinä olit häväisty. Sinulla ei ollut muotoa, ei vartta eikä kauneutta, johon ihmiset olisivat mieltyneet. Niin runneltu oli sinun muotosi. Mutta Jeesus Kristus, sinä tulit sittenkin syntistä varten, sairasta varten, pelastamaan ja parantamaan ja vuodattamaan taivaallisen öljyn. Ja Herra, jos puhdistavaa viiniä totuutta tarvitaan, niin Herra, kiitos, sinä puhdistat. Puhdista Jeesus tänä iltana, Herra. Oi, puhdista niin väkevästi, Jeesus, ettei mikään olisi herätyksen esteenä, eikä olisi esteenä syntisille, etteivätkö ne voisi tulla Herran luokse. Oi, jos meissä on tänä iltana muotojumalisia tässä hallissa. Herra, jos meissä on muotojumalisuuden kaapu ja muotojumalisuuden ulkokuori. Ja Herra, jos meidän kristillisyytemme tuoksui kuin näätä tuolla maantiellä, niin oi Jeesus, puhdista tänä iltana totuuden sanalla, Herra. Jos sinä näet minussa vääryyttä, niin puhdista Jeesus Kristus, että minä voin antaa oikean kuvan sinusta, Jeesus, että sinä rakastat syntisiä ihmisiä, että sinä rakastat sairaita ihmisiä. Jeesus, minä kiitän sinua siitä, mitä sinä sanasi ja henkesi kautta teet tänä iltana tässä huoneessa. Minä kiitän jokaisesta, joka saa syntinsä anteeksi tänä iltana. Minä kiitän jokaisesta, jonka haavat sidotaan. Oo Jeesus, minä ylistän sinua. Minä kiitän jokaista, joka täytyy pyhällä hengellä ja tulella ja kokee jumalallisen voitelun elämässään tänä iltana. Oi Jeesus, kiitos tuosta parantavasta voitelusta. Oi Jeesus, kiitos tuosta parantavasta öljystä. Herra, anna se vuotaa tänä iltana niin kuin ei koskaan ennen tässä huoneessa, Jeesus. Herra, anna näiden ihmisten oikein kastua öljystä tänä iltana, Jeesus. Oo Jeesus, rakas. Anna ihmisten sielu oikein uida pyhän hengen voitelussa ja öljyssä, Herra. Oi kiitos, Jeesus, rakas. Ihanasta voitelustasi, millä tänä iltana voitelet sinun kansasi. Voitelet ne, jotka etsivät sinun kasvojasi, jotka pelastuvat, sinä annat voitelun näiden ihmislasten elämään. Kiitos siitä, mitä Jeesus Kristus, sinä teet jokaiselle, joka etsii sinua.